104 kilsaa, vähän vajaa. Huhhuh. Koitahan pitää autolla kyllä. Joo, varoittele. 5, 4, 3, 2, 1. Mene! Vähän oikeelle. Sieltä vähän vasemmalle enempi. Aha, jarrut on taas ihan kylmät. Vähän oikeelle. Heti vähän vasenta. Ei tiedä tuosta. Vähän varovasti. Vähän oikeelle se mä... Siinä on saanut lentolupaa, Kiri. Oos. Oikeelle vähän. Vähän vasenta. Vähän vasenta siitä vielä. Tuo menee, niin mihin, kumpaan se menee? Vasempa. Onpas vaikee lukus. Oli, tuossa oli aukko. Oikeelle vähän. Vähän vasenta tässä, heti oikeelle. Jääs rytkyjäkin tää. No. Tämme tietä pitkin ollenkaan. Vähän oikeelle tästä vielä. Ja tuolta talon nurkalta vasuuriin vähän enemmän. Oho. Samanlainen oikeelle. Siitä voi mennä ja tuolta vähän varovasti oikeelle. Joo. Täällä on auto. Siitä vähän varovasti. Joo, vähän oikeelle ja tuonne talon nurkaa kohti. Vähän vasuria tästä. Tuosta vasuria vähän enemmän. On tiukka. Tuolta vähän vasuria. Vähän oikeelle. Vähän vasempaa, vähän enempi. Kääntyy vielä pitkälti. No. Pientä vaan. Perkele. Vähän oikealle. Se siitä säästöliikistä. No vittu, tää menee ihan vitusti. Ennakkomerkki. Ensi oikealle tästä vielä. Ja vasuri tiukka on tiukempi kuin 4-5. No. Sitä kun venaa puske. No. Vähän vasuuriin. Vähän oikeelle. Kirraa vähän, ei paljon. Sinne joo, vaan. Ylämäkeä taas. Joo. Tässä vois eväät syy. Joo, melkein. Tuolta oikeelle. Melkein 90. Vasempaa samanlainen. Tuolta vasempaa vähän. Oikeelle vähän. Oikeelle. Vasempaa heti. Vähän vasen ja heti oikeelle. Siitä oikeelle. Vasempaa. Samanlaista. Vasempaan. Ei oo paljon. Oikeelle heti. Ja oikeelle vähän. Vasempaa samanlainen. Tiukkaa. Vähän oikeelle. Vähän vasenta. Tommonen pitkä. Oikeelle samanlainen. Vähän tiukempi. Vasemmalle tästä. Takapiikki tulossa. Ja tää on ahdas tiukka.
mikään ahdas ollut. Vähän vasuriin. Siitä oikeelle, joo. Vielä jatkuu, vieläkin. Siinä ja on vielä menee oikein. Tähän melkoinen neulasili. Hyvä, ettei tultu takaa samalle tielle vasemmalle. Kohta tulee eskortti vastaan, mitä helvettiä. Oikealle tosta samanlaista. Vasempaan. Ei oo paha. Vasuriin. Vähän oikealle heti nypyltä. Vasempaa, samanlaista, vähän tiukempi. Paljon tultu. Oikealle vähän. 9. Vähän vasenta. Vähän oikein, vähän vasen. Tuolta vähän oikealle. Heti vähän vasenta. Lisää vasenta. Siitä vasenta taas. Vähän varo oikealle heti. No, sehän meni. Vähän oikealle. Onks tuolla... Mitä siellä on? Vähän oikealle siellä. Ennakkomerkki, takapiikki vasen. Tässä heti. Vähän vasenta. Varovasti, varovasti nyt. Vähän oikeelle tosta heti. Vähän vasenta. Siitä vasenta. Pitkälti. Pitkä. On tiukka. Varo. No. Siitä lisää. Oho. Tiukka. Onpas mutkia. Oikeelle. Vähän vasenta. Oikeelle heti. Varo. Oho. Vähän vasenta. Varot vähän se, joo, ja vähän vasenta. Sitten vähän vasenta ja vähän oikealle. Ja mihistä? Vähän vasenta. Tehdään suoralla tiellä tommosia piruuttia. Vähän oikealle. Tää menee kyllä aika hurjaksi tää tie. Joo, vähän oikealle, vähän, joo. Vähän vasenta. Vähän vasenta. Vasenta. Tuolla ennakkomerkki. 90 oikealle. Missä se on? Tässä. Se on merkki hävinnyt näköi. Siitä joo. Siitä vaan, vähän vasenta. Oi, on uraava. Varo, vähän. Siitä vähän vasenta. Pitkä. Vähän tiukempi. Vasemmalle. Heti oikee. Varo, vähän. Täällä on huomio ja takapiikki oikeelle. Anna mennä vielä tästä ja sitten vasempaan ja heti oikein. Ahdos piha! Mikäs se oli se ahdos piha? Oikeelle vähän. Ja vähän vasenta. Tuolta vasuuriin. Varovasti. Heti.
Kaikki oikee. Tuolta oikeelle. Vähän enempi menee. Vähän vasenta. Vähän vasenta. Siitä ja nypyn jälkeen menee jo. Perkele kumpi, vähän oikein. Siinä on ennakkomerkki. 90 oikee tässä. Ja vasemmalle siitä 90. Oho! Onpas se pöppyrä. No, mene, mene. Oikeelle 90. Taas oikeelle. Melko tiukka. Vielä oikeelle. Paljon tultu. 15. Tuolta vasempaa. Oikeelle vasempaa. Ei se ollutkaan niin jyrkki. Vähän vasempaa. Tää on vähän jyrkempi. Siitä oikeelle samanlainen. Pitkä. Tää menee vasempaa. Vähän vasempaa. Takapiikki tässä. Tässä kohdalla jo ei ollut ennakkomerkki. Mises merkki? No en tiedä. Oi. No, onneks se jakso lähti. Joo. Vähän oikeelle. Vähän enemmän. Mulla on vissiin vähän pienemmällä tiellä. Taas varot sisäkurvia oikeelle. Vähän vasenta. Vähän oikeelle. Nypyltä vähän vasuriin. Vähän oikeeta menee. Vittu kun ääli on painaa suoralla jarrua, no, saatana. Tuolta vähän oikeelle. Vähän nypylä vasemmalle. Heti tuolla sit oikeelle. Ja vasempaa vähän tiukempi. On tiukempi. Kirraa varmaan. Joo. Siinä vielä tiukempi vasen. Ja oikeelle. Tuolta oikeelle. Taas melko tiukka näköis. Joo. Ja sieltä oikeelle. Ja vähän oikee heti. Tuosta nypyn jälkeen vähän. Vasen. Ei, miten? Vasen. Tiukka. Vähän oikeelle. Vähän vasenta. Vähän oikeelle. Ennakkomerkki. Tästä takapiikki. Vähän oikeelle. Vähän vasenta. Lisää vasenta. Oikeelle. Vähän vasenta. Ei se käänny. Niin. Tuolta se kääntyy oikealle.
vähän tiukempi. Heti vasenta, huomion merkki. Nypyn jälkeen putoava oikea, vasen. Elikkä nyt putoava oikea. No niin näkyy olevan. Vasen. Ja oikealle. Ja vasen tiukka. Ja oikealle. Ja vasempaa loivaa. Tuolta vasempaa vähän tiukempaa, on tiukkaa. Aha, niin näkyy oleva. Pari kilsaa maaliin, nyt rauhassa vaan. Ei muuta kuin siitä vähän oikeelle. Mikko, se on ollut liukassa. Joo, meni ihan tuohon pehmoselle. Oikeelle vaan jatkuu vielä. Vielä oikeelle. Tää menee vasempaa vähän. Vielä. Vähän oikeelle. Vähän vasenta. Ja siitä tuolta vasuriin. Vähän vasenta ja vähän oikeelle tuolta. Tää vähän enemmän, ei paljon. Kirraa vähän. Vähän vasenta. Oikeelle. Ennakkomerkki. Maalin jälkeen kääntyy vielä. Kääntyy vielä. Hyvä. Yes. 16.41. Se on kuule Matti luokkavoittako torille päästä. Enää ei olisi paljon sitä kiinni. Perkele. Nyt kaikki juhlimaan. Perkeekka. Ai vitsi. Ja ennakko, maali oli ennakko vapaa. Nyt soitettava puhelimesta se video. Ai niin. Joo, se. Otetaan tuohon vähän matkan päähän ja kypärät pois. Ja... Joo.